Hyvä Suomi, go leijonat, go! Tää on Viron kukkemikko moobi. Mene tuohon! Rauhoitu! On kisaa, kenki funkkiserän jorma misaa 2011 meillä uudet duuni. Meillä ei dussi enää pana mikroduuni. Viron jätkä maha jätkä pesaa. Kesää, valutana tullut hesaa. Laiva kauppast lyppä funkki terve karjaka. Laiva lailasta siis läpi karjala. Dressi tasku täis on afgaani hepo. Hiilivanhur lepo, hiljaa ja rauhoittu. Ollaan estist, älä kauhoitu. Minun kohtani paskaan jauhoitu. Mis mõttes huumejengi? Kato minu dressi ja kato minu kengi. Mulla on lihtsalt sika paljon rullia. Tavallinen päivä, pakenemme tullia. Suomen poliisi. Suomen poliisi. Suomen poliisi. Jou herra poliisi, teki viisi. Lahentamme brudi, äkki teist viisi. Olen koko aika sanonut, et rakastan nopeudoja. Äkki aika veidi euroja. Sori, se liika ot se oli. Aika kaikki kuin Mannerheimi kuvaton oli. Saat arusen hyssyjen pakkaus. Mä nyt lähän piissän rakkaus. Lasen oma kätet, kaa nyt mä alla. Mun superotta min rautatieasemalla. Tulin sija vaitmaan rakennamaan maju. Annan pakki yle ja kaapun paskan haju. Ei ymmärrä nyt, miks veni kumminen. Mä olen Suomen OG, en mä numminen. Tee riikko mulle näky teine kotimaa. Älä ole siukke til näky Sami loi tilaa. Suomen poliisi. Suomen poliisi. Suomen poliisi. Yes!